Hei! Tällä videolla Matias soittaa ukulelea. Matias käy soittotunneilla nyt ensimmäistä vuotta. Matiaksen opettaja on Kimmo. Kimmo opettaa Valkeakosken musiikki- ja tanssiopistossa kitaran soittoa. Kitaratunneilla voit valita, millaisen kitaran soittoa haluat opetella. Kitara on näppäiltävä kielisoitin ja siinä on normaalisti 6 kieltä. Akustisen kitaran ääni kuuluu sellaisenaan ja sähkökitaran ääni tulee siihen liitetystä kitaravahvistimesta. Ukulele on rakenteeltaan pieni nelikielinen akustinen kitara ja se toimii näppäränä säestyssoittimena. Kitaralla soitetaan monipuolista musiikkia, vaikkapa tuttuja lastenlauluja, kevyttä viihdemusiikkia tai monenlaista klassisen musiikin ohjelmistoa. Sopiva aloitusikä kitaran soitolle on noin 7 vuotta, mutta opistoon voi tulla opiskelemaan minkä ikäisenä tahansa, vaikka aikuisena. Soittotunneilla lähdetään liikkeelle aivan alkeista, eikä nuotteja tarvitse tietenkään osata. Niitä opetellaan pikkuhiljaa siinä soittamisen rinnalla. Valmiiden kappaleiden lisäksi tunneilla voidaan soittaa omasta päästä, eli improvisoida. Soitetaan korvakuulolta, keksitään muuten omia kappaleita tai tehdään käsillä vaikka rytmiharjoituksia. Omaa soitinta ei välttämättä tarvitse heti omistaa. Harjoittelun ja taitojen kerryttämisen vuoksi on sellainen kuitenkin hyvä hankkia ja sen valinnassa opettaja voi mielellään auttaa. Soittotuntien lisäksi musiikkiopistossa opiskellaan nuotteja ja rytmejä ihan omalla tunnilla. Ja taitojen karttuessa soitetaan yhdessä erilaisissa yhtyeissä ja bändeissä. Jos innostusta riittää myöhemmin, niin voit aloittaa jonkin toisen soittimen opinnot sivusoittimena. Katso musiikki- ja tanssiopiston nettisivulta lisää tietoa, miten kitaratunneille ilmoittaudutaan. Nähdään sitten soittotunnilla!